Missä mä olen? Ihminen! Onko tää kangastusta? Mä en vuorokauteen nähnyt elävää ihmistä. Olen pelastettu. Onko tämä untava vaakuna viinaa? Tänne kaikki se juotava on. Nyt kyllä läksin vähän säikkymään. Oot siellä metäpeikko. Äiti on kyllä kertona siunlaisista. Mut eikö sulla pitäisi olla enemmän karvoja tuossa ropaassa? Ihminen. Elävä ihminen, mä oon pelastettu. En mä oo mikään vuoren peikko, kompikampi. Nyt mä pitäis vaan potkemaan Uffe Hintman. Televisiosta televisioon. Niitä, ja nyt menee taju rallalaa. Taju poistu palopukista. Vai televisiosta. Sairaalahan tuolla ne on toimitettava. Mistä liekkarana? Miäkään hommaamassa ne pakkopaitamiehet, niin pannaan ukko kyytiin. Kustahan sinne on lirvahtanut päähän ja riski.